Moikka! Tervetuloa jatkaa tämän kevään Norja-reissun viimeistä videoa. Edellisessä jaksossa oltiin Rodoilovan huikeissa maisemissa ja matka jatkui takaisin tänne mantereelle. Tässä jaksossa meillä vähän reittisuunnitelmat tuossa muuttuu, mutta loppujen lopuksi jatketaan ihan tuonne Ruotsiin saakka. Tervetuloa mukaan! Tässä saavutaan Jektvikin satamaan. Lautalle päästiin jo ajamaan, mutta tässä peruutellaankin sitten takaspäin, nimittäin ruotsalainen rekka niin ei jostain syystä päässytkään sitten lautalle kyytiin. Siis kuinka pitkään me täytyy peruuttaa? Nyt sitten uusi yritys ja tässä päästäänkin lautalle lopulta ajamaan. Kovin hiljasta oli. Yksi rekka ja tää eessä oleva auto ja meidän auto. Laivamatka on ilmainen ja kestää noin tunnin. Matkalla Kilpokhamniin. Tällä aamuekalla lautalla lähdettiin. Täällä on siis 2 muuta meidän lisäksi. Hiljasta on tähän aikaan. Seuraan tietä 17. Selvä. Tästä sitten sama reittiä kuin tullessakin, mutta mikäs näissä ajellessa, kun maisemat on ihan käsittämättömän upeat. Tässä samassa paikassa huolto, vedet, harmaavedet, WC:t, kaikki onnistuu tässä tyhjentää. On kyllä todella hyvät systeemit täällä. Ja vitsi mitkä maisemat tässä. Tästä sitten jatkettiin samaa reittiä takas Moiranaan. Tästä suunnasta niin meillä on vielä täysin kiertämättä, niin se jää meillä seuraavaan kertaan. Ja nyt mennään sitten täältä tätä pohjoista reittiä ja tässä on pari kohdetta merkattu ja tuolta lähdetään sitten tonne Haaparannan suuntaan. Myös Moiranasta olisi kesäaikaan paljon mielenkiintoista nähtävää, muun muassa luolat, mutta tähän aikaan vuodesta ne ovat vielä kiinni. Eli tätä reittiä lähdettiin nyt sitten suuntaamaan kohti Ruotsia.
Google Mapsissa oli merkitty tähän matkailuautoille ja vaunuille yöpymismahdollisuus. Tuolla keskuksen sisällä oli ravintola ja matkamuistomyymälä. No niin, nyt päästiin tänne lumirajalle. On mukavaa hommaa. Mutta ei kyllä... Kuinka monta 100 kilometriä me ollaan ajettu? Aja parisataa. Niin. Sieltä Vuonoista ja sitten ollaankin tällaisissa maisemissa. On tää nyt ihan käsittämätöntä. Joku laittoi viestiä, että joko tuli ikävää lunta. No ei itse asiassa tullut. Mutta on tää nyt hieno nähdä tääkin reitti. No niin, nyt ollaan päästy tänne kivikasoille. Täällä ei enää sitten olekaan lunta. Hyvän näköistä, kun tuo yksi tyyppi lähti hiihtämään tossa. Ja sitten oli noita koiravaljakoita ja joku kokoontuminen heilläkin. Mut mukavasti toi lämmittää toi aurinko. On kyllä erikoinen paikka tämäkin. Toi on maksullinen toi tie. Lasku tulee sitten perästä. Ei se varmaan ihan hirveet summia ole. Mut niin jos lähtisi tuolta toista kautta menee rannikkoa pitkin, niin siellä on se yksi lauttaväli, mikä on maksullinen. Tämähän tääkin hienon näköinen tie ja reitti ja maisema, että jos tänne päin tulee ajelee, niin ihan hyvää vaihtelua sit ajaa tästäkin. Tästä matka jatkui kohti Saltdalia. Vaikka lunta oli vielä kaikkialla, tiet olivat sulat ja kuivat. Tie kapenee ja tästä seuraavasta klipistä ehkä näkee parhaiten, kuinka kapea se onkaan. Norrlandin kansallispuistokeskus on portti alueen kansallispuistoihin ja tarjoaa tietoja ja näyttelyitä. Kävelyreittejä on paljon ja tässä käytiin katsomassa ensin yksi riippusilta. Tästä menisi useampikin eri reitti, mutta me ei nyt lähdetä tänne. Me mennään itse asiassa takas toi riippusilta. Me mennään tonne toiseen suuntaan. Tekee pieni päivälenksu. Nyt mennään tälle toiselle reitille. Tää menee ton tien ali tuolta. Tässäkin oli useita eri reittivaihtoehtoja. Me käydään varmaan sellainen muutaman kilometrin jalottelu tässä välissä. Täälläkin tulee näköjään riippusilta. Me mennään jossain vaiheessa
Eiks niin? Toi joen yli. Mutta ei tästä. Tästä me jatketaan tonne. Mut katsotaanko vähän maisemmin, miltä tästä näyttää. Täälläkin on vaan yksi henkilö. Aika huikea. Kyllä kohisee. Tässä näyttää olevankin aika tämmönen kiva puskaparkki. Aika hienolla paikalla. Eli me käytiin äsken kiertämässä tää lenksu tästä. Sitten me käytiin tuolla toisella riippusillalla. Siitä tuli noin 3 kilsaa. Mutta täällä menee ihan valtavasti näitä reittejä. Sitten on pyöräreittiä ja jos vähän pidempää patikointia haluaisi tehdä, niin täältähän lähtee tämmönen hillitön reitti tonne ihan huipulle saakka. Tuossa luki, että noin 20 kilsaa on ees taas tää matka. Mutta oli hieno. Kannattaa kyllä tässä pysähtyä, että jos täältä pää ajelee. Niin. Tästä sitten matka jatkui kohti Ruotsia. Täällä tien varrella niin on tosi paljon näitä pysäköintilevikkeitä, mihin voi pysähtyä. Sitten tästäkin lähtee näköjään joku reitti tosta toiselta puolen, koska tuollakin menee tuollainen riippusilta. Voi olla kesällä vähän erinäköistä, kun tuossa virtaa joki. Nyt se on vielä jäässä. Ja tässä saavutaankin sitten Ruotsin puolelle. Dieseliä tästä. Tankki täyteen. Vähän halvempaa kuin Suomessa toi. Tää on nyt 4. tällainen levähdyspaikka, mihin mennään kattoo, että oisko aurattu ja pääsis tällä autolla sinne ajamaan. 100 kilometriä menty tässä eteenpäin. Katsottu kaikki, mutta eihän niitä aurattu. Nyt olisi kyllä kova luotto tähän. Jes. Tämähän on aurattu. Woohoo! Tänne me jäädään yöksi. Täydellistä, sanoisin. Ihan sama miltä näyttää. Kunhan saa tää auto hetkeksi parkkiin. Ainakin toi tie on hiljainen. Hyvä, että on tullut edes muutama vastaantulija koko matkalla. Laitaanko tonne toiseen reunaan? Tällainen oli tää meidän tämän kevään Norjan reissu. Huikeat kohteet. 5 päivää ainoastaan oli toi reissuaika, mutta ehdottomasti kannatti lähteä käymään. Toivottavasti näistä oli iloa ja tykkäsit olla matkassa mukana. Moikka!
Moi!